Democracy is a fragile thing. More fragile than you want to believe. Valeuutinen on virheellistä tai harhaanjohtavaa tietoa, joka esitetään luotettavana uutisena. Informaatiovääristymä, joka jaetaan 4 kategoriaan. Misinformaatio, disinformaatio, propaganda ja huijaukset. Misinformaatio tarkoittaa virheellistä tai harhaanjohtavaa tietoa. Tämä voi sisältää epätarkkaa, puutteellista, harhaanjohtavaa tai väärää tietoa sekä valikoituja tai puoliksi totta olevia väitteitä. Disinformaatio on harhaanjohtavaa sisältöä, joka levitetään tarkoituksellisesti ihmisten huijaamiseksi, taloudellisten tai poliittisen hyödyn saavuttamiseksi. Propaganda on viestintää, joka käytetään ensisijaisesti yleisön vaikuttamiseen tai vakuuttamiseen jonkin agendan edistämiseksi. Se ei välttämättä ole objektiivista ja voi esittää tietoa valikoivasti, jotta se tukisi tiettyä tulkintaa tai käsitystä. Se voi myös käyttää latautunutta kieltä, joka herättää tunteita järkiperäisen ajattelun sijaan. Huijaus on laajasti levitetty valheellinen väite, joka on tarkoitettu huijaamaan yleisöään valheellisella ja usein hämmästyttävällä tiedolla. Sen tarkoituksena voi olla joko vahingoittaminen tai humoristinen järkyttäminen sekä kiinnostuksen herättäminen mahdollisimman monessa ihmisessä. Valeuutisten tavoitteena on usein vahingoittaa henkilön tai organisaation mainetta tai ansaita rahaa mainostuloilla. Vaikka valheellisia uutisia on levitetty historian saatossa, termi valeuutiset otettiin käyttöön 1890-luvulla, kun sensaatiomaiset uutisraportit olivat yleisiä sanomalehdissä. Termillä ei kuitenkaan ole vakiintunutta määritelmää ja sitä on käytetty laajasti kaikenlaiseen uutisina esitettyyn virheelliseen tietoon. Lisäksi korkean profiilin henkilöt ovat käyttäneet termiä leimatakseen heille epäsuotuisia uutisia. First Draft News oli projekti, jonka tarkoituksena oli taistella verkossa leviävää väärää ja harhaanjohtavaa tietoa vastaan, ja he tunnistivat 7 erilaista valeuutistyyppiä. Satiiri tai parodia ei tarkoitusta aiheuttaa vahinkoa, mutta voi johtaa harhaan. Harhaanjohtava sisältö. Tiedon harhaanjohtava käyttö asian tai henkilön kehystämiseksi. Jäljitelty sisältö. Kun oikeita lähteitä jäljitellään ja esitetään keksittyinä lähteinä. Vääristelty sisältö. 100% keksitty sisältö, joka on tarkoitettu harhauttamaan ja vahingoittamaan. Väärä yhteys. Kun otsikot, kuvat tai kuvatekstit eivät tue sisältöä.
Väärä konteksti. Kun aito sisältö jaetaan väärän asiayhteyden kanssa. Manipuloitu sisältö. Kun aitoa tietoa tai kuvamateriaalia muokataan harhaanjohtamistarkoituksessa, kuten muokattu valokuva. Valeuutisten määrä on kasvanut sosiaalisen median, erityisesti Facebookin uutisvirran myötä, ja tämä virheellinen tieto on vähitellen valunut myös perinteiseen mediaan. Useat tekijät vaikuttavat valeuutisten leviämiseen, kuten poliittinen polarisaatio, eli poliittisten asenteiden siirtyminen pois keskeltä kohti ideologisia ääripäitä. Totuuden jälkeinen politiikka. Faktojen sijaan tunteet ja uskomukset ohjaavat poliittista keskustelua. Motivoitunut päättely. Ihminen näkee uuden tiedon niin, että se tukee hänen omia ajatuksiaan. Vahvistusharha. Ihminen etsii ja uskoo mieluummin tietoa, joka vahvistaa hänen omia näkemyksiään. Sekä sosiaalisen median algoritmit. Valeuutiset voivat vähentää oikeiden uutisten vaikutusta kilpailemalla niiden kanssa. BuzzFeed Newsin analyysi osoitti, että vuoden 2016 Yhdysvaltain presidentinvaaleihin liittyvät suosituimmat valeuutiset saivat Facebookissa enemmän sitoutumista kuin suurimpien mediatalojen oikeat uutiset. And I want you all to know that we are fighting the fake news. It's fake, phony, fake. A few days ago, I called the fake news the enemy of the people, and they are. They are the enemy of the people. Ja Yhdysvaltain presidentin Donald Trumpin on katsottu popularisoineen termin käyttämällä sitä itselleen epäsuotuisasta uutisoinnista. Donald Trump aloitti poliittisen paluunsa, kun monet hänen omasta puolueestaan halusivat hänen menevän pois. Trumpista tulee ensimmäinen presidentti, joka palvelee kaksi ei-peräkkäistä kautta sitten Grover Clevelandin vuonna 1892. Lokakuun loppuun mennessä Muskin Super PAC oli käyttänyt yli $140 miljoonaa Trumpin tukemiseen, mukaan lukien yli $80 miljoonaa, jotka ryhmä luokitteli vaalityöhön ja kenttäoperaatioihin. Raha käytettiin muun muassa ovelta ovelle kampanjoihin, puhelinkampanjoihin ja muihin vaalityöntekijöihin sekä päivittäisiin $1 miljoonan lahjoituksiin rekisteröityneille äänestäjille taistelukenttäosavaltioissa, mikä johti siihen, että Philadelphian piirisyyttäjä haastoi Muskin oikeuteen. Trump sai keskeisiä tukijoita johtavilta republikaanipoliitikoilta presidenttikampanjansa aikana,
mutta hän loi myös yllättäviä liittolaisuuksia, kuten entisen demokraatin Robert F. Kennedy Jr.in ja hänen entisen demokraattiedustajan Tulsi Gabbardin kanssa. Trump sai myös tukea merkittäviltä liike-elämän johtajilta, kuten Teslan ja SpaceXn toimitusjohtajalta Elon Muskilta sekä Cantor Fitzgeraldin toimitusjohtajalta Howard Lutnickilta. Lutnick kertoi Fox News Digitalille, että monet Wall Streetin johtajat olivat yksityisesti ilmaisseet tukensa Trumpille. Eri valeuutisten torjumiseen on tutkittu useita strategioita. Tietyissä autoritaarisissa ja demokraattisissa maissa poliitikot ovat vaatineet sosiaalisen median ja hakukoneiden tehokasta itsesäätelyä tai lainsäädännöllistä valvontaa eri tavoin. Yksilötasolla valmius haastaa aktiivisesti vääriä narratiiveja sekä huolellisuus tiedon jakamisessa voi vähentää virheellisen tiedon leviämistä. Rokotus eli inoculation-teoriaa on ehdotettu menetelmäksi, joilla yksilöitä voidaan tehdä vastustuskykyisemmiksi haitallisille narratiiveille. Koska uutta misinformaatiota syntyy jatkuvasti, tutkijat ovat todenneet, että tehokkaampi ratkaisu on rokottaa väestö yleisesti valeuutisia vastaan, niin sanotusti pre-bunkin, sen sijaan, että samoja valheita kumottaisiin yhä uudelleen. Kansainvälinen kirjastoyhdistyksen ja laitosten liitto IFLA julkaisi kaavion muodossa yhteenvedon auttaakseen ihmisiä tunnistamaan valeuutisia. Tarkista lähde. Lue otsikkoa pidemmälle. Tarkista kirjoittajat. Arvioi tukilähteet. Katso julkaisupäivä. Onko kyseessä vitsi? Arvioi omat ennakkoluulosi. Kysy asiantuntijoilta.